Ilmille tuli tähän Fortniteen pitkästä aikaa Sniper Shootout LTM, eli käytännössä tässä pelimuodossa on vain ainoastaan snipuja. Aina kun te ammutte, niin te tuutte näkymään näille vihollisille tavallaan tässä VH:ssa seuraavan 5 sekunnin ajan, ja maksimiraksa on 150. Mä oikeasti ajoin tässä pelimuodossa sairaan paljon, ja tässä videossa näette vähän sen näitä mun highlightteja, parhaimpia tappoja, parhaimpia matseja, mitä mä onnistuin tässä pelimuodossa saamaan. Jos ette ole testannut tätä LTM, testakaa ihmeessä ennen kuin se lähtee jälleen kerran pois, ja kanssa, jos teiltä on lähtenyt tää supportikoodi tuolta ITM Shopista pois, niin käykää ihmeessä pistämässä sitä uudelleen, aina että tullaan näitä kaikkia giveawayta pistämään teille, niin pakko jäädä pistäytyä koodia tänne Fortnite ITM Shopiin, näin aina kun sitä koodia sinne pistätte, niin kuin tiedätte, ja aina sitä mukaan kun jengi sitä koodia sinne ITM Shopiin pistää, niin tullaan myöskin näitä giveawayta tekemään. Ei tarvitse tietenkään koodia mitä ostaa, mutta vaan yksinkertaisesti, jos sitä koodia sinne viittii pistää, niin olisi todella loistavaa. Muuten, jos et ole vielä pistänyt tykkäystä, pistäkää ihmeessä, ja toivottavasti tykkäätte tästä videosta. Pää jäi. Huu! Ja tarjoo vaan äijä! Olisiko osua, pliide? Hyvä. Okei. Okay. Nyt alkaa vähän jännittämään. Let's go. Aha. Mun tappo. Ja mä ajattelin, että toi lähti karkuun. Okei. Okay. Haha! Ei! Hyvä. Ja tässä on silusnipujakin. Nappistaa! Otetaan näiltä vihollisilta sitten hunari. Ei toi kaukaa mennyt. Onks tää taktinen veto? On! Mulla on 4 tappoa alkuun. Viisi! Onks tää mun pelimuoto? Onks mä niinku säyhä? Sieltä. Naps! Jesta tosta egestä myöskin. Sieltä taas! Tää on niin mun pelimuoto, pojat. Tää on niin mun pelimuoto. Okei. Onko tässä mun alapuolella... Olikohan täällä vielä vihollista? Mulla on 5 pädiä. Mä tarvii isoa shieldia, pojat. Tarvitaan isoa shieldia. Tästä voi syvällä tsekällä tulla. Jos vielä ette ole pistänyt tykkäystä, pistäkää ihmeessä ja kommentoikaa mitä mieltä te olette tästä pelivuodesta. Tykkäättekö? Vai Sniper Shootouttia? Ja käykää pistää koodia soppi, jos vielä ette ole viime aikoina pistänyt. Arvostaisin näin, kun koodia pistät. Jos haluatte kaikkia giveawayta sun muuta, niin pakko käydä koodia tonne ITM Shopiin pistäsemässä. Aina sitä mukaan oikein, kun pistää koodia, niin giveä tehdään. Venä, näekö mä tossa jostain vihollisen? Me voidaan käydä ottaa tää tyyppi täältä ihan hyvin. Joo, tossa se oli.
Onks täällä joku aimbotti? Tää on vähän se ikävä. Miten toi osuu muhun jo? Kyllä mäkin osaan! Okei! Okay. Tykkäys tolle! Huhuhu. Kelpaa tommone! Nyt lähdetään samanlaisella momentumilla vähän lisää. Nyt on fiilistä. Nyt on fiilis, että nyt te popataan, pojat. Popataaks me? Vihollista päällä, niin vedetään tää iso shieldi nyt jo. Hyvä. Vihollinen ei tiedä, mikä siihen siskee, kun mä paukutan näin. Toinen iso. Nice, loistavaa. Noniin, tuli ihan se sieltä kantaa. Hyvä! Sitten vaan jolle lisää. Tämmöstä, tätä matsia me ollaan haettu tää koko päivä tässä. Jos sitä on pistänyt vielä tykkäystä, niin pistäkää. Huhuhu, ton jälkeen ainakin! Juija! Okei. Okay. Ei ollut kaukana. Mä arvasin, että toi osuu ton. Toi on semi-crackerin näköinen. Mä halusin melkein lähteä karkuun tässä. Ja sieltä! Ulos pelattu. Olisiko tästä mulle medari tai iso? Okei, medari käy. Nyt me ollaan ajolla. Nyt ollaan ajolla. Pistäkää kans koodia shoppi, jos vielä et oo pistänyt. Tehdään vähän tuota giveawayta taas tuolta V-buksia tälleen. Vaikka pistää noita kiveä aina pistetään jakoon ja näen kun tuota koodia tuonne item shoppiin pistätte. Ja jatketaanpa matkaa vaikkapa. Mä otan noin raksat niin täyteen kuin pystyy. Tässä pystyy olemaan tosiaan 70 puuta, 50 brikkiä ja 30 tota metallia. Otetaan tästä noin brikit ja sitten lähdetään padillä vähän eteenpäin. Katilla vissiin just tää ammuttiin. Ja ne on tuolla päällä vielä molemmat. Yhden metrin noski sieltä. Jaa, nyt tää oli. Tää on riski, pojat. Oi vitsi, miksi mä rikoin ton pädi? Ihan hyvä idea sinänsä, eikö ollu? Aha. Come on, anna mä meen tästä, niin mä toi sun veteen hyvä. Oli vähän semmonen lähellä, mutta onnistu. Täällä glaidaa. Tuoltakaan sammutaan tota glaidaa ja kato, jos tää jää tohon talolle. Vitsi, mä ajattelin, että jos jää tohon talon taakse, niin kun mukamassa suojaa tuolta autorityöjältä, niin mä olisin voinut popata tän äijän, mutta ei onnistunut. Tää on vähän nyt riski tietenkin. Lähtee tätä ja hakemaan. Glaidaa ja
Oi pahus. Tää ei oo se lempparifaitti. Varsinkaan nytte. Mun on vielä pakko osua. En mä voinu. Ei ihan saatu voittoa, mutta saatiin kuitenkin aika paljon aika makeita tappoja noissa matseissa, mitä pelattiin. Jos te pistänyt tykkäys, pistäkää ihmeessä, tilakkaa kanava, jos olette uusia, pistäkää kanssa ilmoituskello päälle, niin ette missään näitä tulevia videoita, striimejä ja kaikkea muuta. Ja jos haluatte kanssa saada giveawayta tosiaan, niin käykää laittaa koodia tuonne shoppiin, näin kun sitä koodia sinne itämme-shoppiin pistätte. Ja vaikka pistää näitä giveawayta, aina tullaan tekemään. Mutta hei, se oli siinä, kiitos tosi paljon, katsoitte ja näkyy ensi kerralla, moikka!